Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät, tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin. Nyt puhutaan uusimmasta Screamista, viidennestä sarjan elokuvasta, joka on rebootien tapaan mielikuvituksellisesti nimetty pelkästään Screamiksi. Toivottavasti olette käynyt tsekkaamassa neljän ensimmäisen leffan arvostelut, joita me ollaan käsitelty Juuson kanssa tässä lähiaikoina. Tervetuloa Juuso. Kiitoksia, kiitoksia. Meille molemmille tämä Scream-sarja on jotenkin silleen niin kuin ollut jollain tavalla tärkeä. Molemmat tykkää tosi paljon siitä ensimmäisestä Screamista ja tämä on ollut mielenkiintoinen matka sinällään käsitellä näitä leffoja, koska se on ollut vähän semmoista, tämä ei ollut niin kuin tasaista rallia, vaan heittelyä on ollut aika paljon erinäistä syistä. Ja me silloin kun me pohdittiin, että mitä tämä viides tuo tullessaan, niin en tiedä osuttiinko oikeaan, mutta mitkä on ensimmäiset fiilikset leffasta? Ihan suoraan voin sanoa, että kyllä mä tykkäsin tästä elokuvasta. Se oli mun mielestä hyvä Scream-elokuva ja mennään suoraan sinänsä loppuun. Että kyllä mä sanoisin, että tämä on vahvemmasta päästä tämän elokuvasarjan osia. Että mun mielestä tosi, ei voi sanoa raikas, mutta se Kevin Williamson tatsi oli mukana, oli hyvää tämmöistä satiiria ja itse asiassa voidaan mennä siihen kohtaan, että miten niin kuin meidänkin arvosteluja suorastaan vähän sivuttiin tässä elokuvan käsikirjoituksessa, mikä mun mielestä oli hauskaa. Ja niin, ei siinä. Joo, siis itsekin kyllä tykkäsin leffasta mä itse asiassa jossain vaiheessa niin kuin elokuvan aikana mä olin jo silleen, että ei vittu, että tää on todennäköisesti, tai siis tää on ihan vitu hyvä, ja tää on niin kuin, että ei ihan peittoo ykköstä. Ei. Mutta siis silleen, niin kuin, että tää saattaisi olla jopa tän sarjan toisiksi paras osa. Ja itse asiassa ennen kuin me nyt aletaan puimaan tätä leffaa ja juonta sen enempää, niin varoituksena teille, nyt on tulossa spoilereita. Me käydään tää juoni läpi, eli toisin sanottuna, jos tää leffa kiinnostaa, käykää katsomassa, tää on hyvä Scream-leffa. Ja siis itse asiassa moderneista kauhuleffoista, mitä mä oon kattonut, niin kyllä tää niin kuin omassa genressään menee ihan selkeästi viimeisen 10 vuoden niin kuin ihan vitu huippuun kärkipäähän, niin kuin, että kaikki Halloweenit ja tämmöset, nämä uudet, ne on ihan paskaa verrattuna tähän. Mutta teitä nyt on varoitettu, jotenka nyt aletaan puimaan. Jälleen kerran ollaan Woodsborossa ja Ghostface pukuun pukeutunut tyyppi alkaa tappamaan ihmisiä. Ja tässähän niin kuin leffan pääosassa tämän elokuvan Sidney Prescott on sitten tämä Sam Carpenter, koska no, näissä leffoissa aina on ollut vinkkejä tai tämmöisiä niin kuin silmäniskuja kauhuleffoihin, niin John Carpenteriin tässä niin kuin viitattiin selkeästi. Hän on niin kuin tämän leffan tavallaan se Sidney Prescott. Kyllä. Ja tämän hahmon twisti tai se pointti on siinä, että se on Billy Loomisin avioton tytär. Mennään siihen skitsoiluun ehkä vähän myöhemmin, mutta käytännössä puhutaan alkukohtauksesta. Kyllä, eli tosiaan alkukohtaus alkaa jälleen kerran yksin hiljainen talo. Alussa oli hyvin Scream 1-mäistä niin kuin tämmöistä niin kuin sitä äänimaailmaa. Alkaa just heti puhelimen soitolla. Huomasitko, kun näkyy talo, niin siinä oli keinu mikä heilu. Joo, siis just tätä tarkoitin, että siinä on se äänimaailma hyvin samantyylinen. Talo ei ollut onneksi sentään sama, ei ollut mitään, että nyt ollaan Casey Beckerin talossa ja tähän palataan ehkä myöhemmin tässä arvostelussa. Mutta se, että tosiaan puhelu tulee ja ihana Roger L. Jackson vetää aivan helvetin hyvin tässä. Siis ei uskoisi, että 25 vuotta niin kuin vetänyt samaa roolia. Että just se, kun silloin kolmosessa, palaan siihen just, että kolmosessa oli tosi väsynyt tämä Ghostface niin, ja nelosessa oli taas parantunut. Tässä oli yksi parhaita mun mielestä, niin kuin ykkösen jälkeen. Että varsinkin siinä alussa. Tietää tietenkin, että se on Ghostface, joka puhelu, mutta se lähtee tosi luonnollisesti, kunnes se sitten vähän taas alkaa. Ei ollut heti niin kuin suoraan taas asiaan, vaan nyt oli keksitty hyvä twisti siihen, että miksi se Ghostface muka soittaa. Joo. Ja sehän soittaa tosiaan siis tämän Samin pikkusiskolle Taralle, joka on yksin kotona. Ja sitten siinä tietenkin kanssa hän laittaa tekstareita jollekin kaverilleen, niin sitten on puhelimessa just niin kuin trailereissa näkyy, minkä mä näin onneksi vaan kerran, että liikaa tiennyt elokuvasta, ja sitten laitetaan lukkoja päälle, kun alkaa tapahtua sun muuta. Eli moderni twisti tästä alkukohtauksesta.
Mutta mikä parasta, niin tämä Tara ei kuole. En odottanut kyllä, että olisi pokkaa leffalla niin kuin tehdä noin. Tai en mä osannut odottaa sitä, vaan se oli tosi hieno twisti mun mielestä, että se selviää se alun kohtauksessa oleva hahmo. Joo, ja siis jos ette ole käynyt katsomassa meikäläisen sitä mun reaktiovideoa tähän tämän Screamin traileriin, niin mä olin vähän sitten, ei vittu, tää näyttää paskalta. Ja just nimenomaan tää, että okei, tää on selkeästi ensimmäisen Screamin aloituskohtauksen niin kuin tämmönen apinointia, mutta vaan sillä twistillä, että tuodaan tätä niin kuin nykyteknologiaa, eli pystyy kännykästä lukitsemaan talon ovia ja näin. Mutta se toimi itse asiassa paremmin kuin mitä trailerissa annettiin odottaa. Ja muutenkin se oli mun mielestä tosi hyvin tehty, niin kuin tämä, just se, että siinä on se lankapuhelin, mikä soi, mutta sitten samaan aikaan, kun se tekstailee sille kaverilleen, niin sitten on just kun tulee se, että this is not Amber, niin kuin, että vittu, se ei olekaan se sen kaveri. Niin se oli silleen, niin kuin, että tämä on tosi skriimiä, mutta tämä on just semmoinen juttu, mitä sä et olisi voinut tehdä vielä niin kuin aikaisemmissa skriimeissä tai ainakaan niin kuin kolmessa ensimmäisessä. Niin, no, me ollaan puhuttu siitä, että teknologia on aina ollut skriimissä semmoista, niin kuin, mikä sitoo sen tavallaan omaa aikaansa. Ja näin, niin mun mielestä tässä oli tehty ihan hyvin se, että oli tämä ja sitten oli se toisen kännykän paikannus tai GPS. Niin se oli ihan jees, joskin se ehkä vähän jäi semmoiseksi, tiedätkö, niin kuin, että nyt on tehty tällainen, siis tämä, missä se Chad, muistaakseni, niin etsi sitä sen tyttöystävää sieltä puskasta. Niin siinä ehkä se toteutus oli vähän semmoinen, se piippaus oli vähän liikaa. Joo, sellainen niin kuin, että kun alien tulee sieltä. Kyllä, niin mitä vähän, lähempänä niin, se on, niin sitä kovempaa se vähän piippaus. Sellainen, niin kuin, että ei WhatsAppia mun mielestä tee tuommoisen, jos sä laitat sen sijainnin jaan päälle. Ja, mutta siis tämä justiinsa, kun sivut, että kuinka tämä elokuva kommentoi nykyisiä kauhuelokuvia, niin tässä, ui ihana, kun tässä sanottiin, kun mä olen sanoin Scream 1:ssä, meidän arvostelussa sanoin, että tämmöiset tylsät kauhuelokuvat on niinku se, mistä ehkä enemmän on nykyaikana nauttinut. Niin tässä elokuvassahan ollaan ihan silleen, että no niin, nykyään on nämä Babadookit ja It Follows ja Witchit ja Hereditarit ja niin sitten se Ghostface, ain't that kind of boring? Sitten mä sanoin, että ai että, niin kuin, että kyllä niin kuin, ne on kattonut meidän videoita selvästi. joo. Mutta, ja sitten siinä on just se, että you wanna play a game ja sitten kysytään kysymyksiä. Ja heti alussa siis se just kun Ghostface ilmestyi ja sit kun tässä elokuvassa otettiin Ghostfaceista tosi paljon irti. Ghostface on oikeesti niinku uhkaava hahmo. Se musiikki, aina kaikki mitä kun Ghostface tekee jotain, sitä kuvataan sellaisena niinku, tässä on niinku isoja, niinku laajoja kuvia, missä Ghostface seisoo niinku keskellä sille vähän niinku vielä niinku vähän silleen vielä niinku vähän sammakkoperspektiivimäisesti. Silleen, että Ghostface on tosi niinku semmoinen iso paha hahmo tässä. Niin sen tämä elokuva mun mielestä tekee heti alkuun kaikista, melkein parhaiten kaikista Scream-elokuvista, jopa paremmin kuin ykkösessä, koska tässä Ghostface on oikeasti hahmo. Joo, siis täytyy sanoa just toi, niin, tai kompata tätä ajatusta, että Ghostface on tässä paras Ghostface sitten ykkösen. Et niin kun, me valiteltiin sitä, että kakkosessa Ghostface oli vähän niin kuin, se ei ollut riittävän uhkaava. Kolmosessa se muistaakseni oli niinku vetty ihan niinku lekkereksi. Se ei oikein toiminut kuin ihan parissa kohtauksessa. No kun se on yksin niin kolmosessa, niin se on mahdotonta käytännössä suurin osa mitä se tekee, niin se on vaan naurettavaa, kun sitä ajattelee. Ja sitten se nelonen taas, siis siinäkin niin kuin se Ghostface, mä en nyt muista, että mitä me puhuttiin nelosesta, mutta varmaan niin kuin nimenomaan sitä, että niin kuin Ghostface ei ollut kuitenkaan sellainen, mitä sä oikeesti pelkäät, verrattuna niin kuin, että ykkösessä se toimii. Niin mun mielestä tässä oli jälleen kerran niin kuin se murhaaja tai juttu nostaa niin kuin ylös. Joo. Ja tässä leffassa just kommentaaria olikin se, että niin kuin back to square one tavallaan, niin kuin, että nyt niin kuin
tätä originaaliutta ja että mikä siitä originaalista teki hyvän, kyllä, niin se on niinku se juttu. Ja mun mielestä tässä oli oikealla tavalla tavallaan niinku nostettu ne jutut. Mitkä teki ykkösestä hyvän? Hyviä tappoja. Tässä oli ihan hyviä tappoja. Tämä oli tosi väkivaltainen. Siis tämä oli ykkösen alkukohtauksen jälkeen väkivaltaisin Scream, ainakin niinku mun muistikuvan mukaan. Tosi brutaali. Siis just, että heti tässä alkukohtauksessa, kun tämä Tara ja Henki, siis kun se Ghostface se niinku talloo sen nilkan paskaksi. Siis hyi helvet, tollaset on pahoja mulle. Mä olin heti silleen, että yes. Tällainen, että sen pitää olla brutaali. Että se, ja sit just se, että kun se jää henkiin, niin koska se ehti, siinä on just se hyvä kato, kun sehän ehti soittaa poliisit sillä yhdellä painalluksella, siksihän se jäi kesken se homma, ja ei osunut niinku mihinkään. Mut se on tosi hyvä silti, että se niinku onnistui, niinku, vaikka se ei tappanut sitä, niin se oli tosi pelottava, kun se niinku vammautti, ja sit, sillä oli ja sit se lyö tästä kädestä puukon läpi. Ja joo, siis mulla on noista tapoista, niin ehkä ainoa motkutuksen aihe on se, että muutamassa tai parissa tappokohtauksessa niin CGI oli vähän tökerö. Esimerkiksi se, kun se työnsi sen puukon sen yhden jäbän kaulan läpi, että siitä niin jäi se. Mä yritin katsoa siis sitä. Siinä näkyy ihan selkeästi se kohta, mistä se työntää sen sisälle. Niin se oli niin, niin sumea, tiedätkö, niin sille, että okei, ne ei ole saanut niin onnistua tätä CGI-tehostetta, niin sitä on vähän niin sumennettu, että huijataan tämä tällä tavalla. Se ei niin mennyt läpi, mut no joo, ja muutenkin itse asiassa se oli varmaan tämän leffan niin tylsin tappo. No joo, mutta sehän olikin tämä tämmöinen double take, niin kuin, että siinähän tapettiin niin kuin äiti ja poika. Kyllä. Niin se oli siinä mielessä, en ajatellut liikaa, koska siinä se oli aika brutaali kuitenkin, miten se äiti tapettiin. Ja kirkas päivän valossa, tätäkään ei hirveästi skriivissä ole nähty. Ja siis kotiovella. Niin keskellä katua, siis, niin. Tosi, siis nimenomaan just se, että ja. Ja siis tosiaan, kun me lähdetään nyt juonta siis sen verran purkamaan tässä samalla, mitä nyt muistaa, vaikka just leffa on nähnyt. Eli siis kun tämän Taran kimppuun hyökätään, niin sitten on Sam tämä hahmo, joka on tosiaan myös myöhemmin paljastuu, on Billy Loomisin tämmöinen äpärä lapsi. No ei nyt ehkä äpärä, koska ei nyt Billy naimisissa ollut, mutta joka tapauksessa hän on käynyt ennen Sydneyä vähän tökkimässä niin sanotusti. Tai ehkä jopa samaa aikaa itse asiassa. Niin, siis sama, niin, mutta ennen kuin siis heillä oli siis niin tämä suhde siinä Scream 1:ssä, tai siis tämä kun he. Ei, mutta hei, siis mun mielestä tässä ei kerrottu, että oliko se ennen Sidney Prescottia, koska kato, kun tässä oli se, että Sidney ihan pihtasi Billyltä, niin mä taas ajattelin näin, että olisiko Billy käynyt puikottamassa tätä naista sit kato sen suhteen aikana, kun niin, siis se on pettänyt Sidney. Sitä mä tarkoitinkin, että ennen kuin heillä oli niin tämä. Niin, joo, niin, okay. Joo, niin. Nämä on niitä tärkeitä juttuja, niin, mihin joo, pitää kyllä kiinnittää huomioon. Näitä kansainvälisiä käsimeriä, niin joo, eli, ja sitten hän on siis niin kuin lähtenyt Woodsborosta, mutta nyt pitää ilmeisesti saada hänet takaisin, ja sitten on jotain Taran ja tämän välillä, hän on niin vihainen minulle, no kyllä mä menen takaisin, ja sitten sillä on poikaystävä, joka lähtee sen mukaan, ne on jossain keilahallissa töissä, mikä on niin kuin kiinnitin, että aha, okei, okay. Ja sitten sitten lähdetään, ja he tulee Woodsboroon, ja sitten. Sitten on tietenkin Taralla on tämä kaveripiiri, lukiolaisia, ja mikä on ehkä nopeasti mainittu, niin tämän elokuvan heikoin osuus on ehkä valitettavasti se kaveripiiri. Siinä on, siis se ei ole niin kuin toivoton, mutta se ei. Mä tykkäsin enemmän Scream 4 teineistä kuin tämän leffan teineistä. Se oli mun mielestä outo, koska Scream 4 kanssa. No okei, tässä ei ollut kirvyä. Se oli se iso miinus. Tässä ei ollut heidän no faneita. Mutta jos ajattelet näin, että Scream 4 on myös sitten nämä leffanörtit, niin tästä puuttuu vähän niin kuin semmoinen persoonallisuus näistä hahmoista. Että mä kiinnitin heti huomioon siihen ensimmäiseen kohtaukseen, missä nämä hahmot esitellään, joo, joka on vähän samantyyppinen kohtaus kuin Scream 1:ssä. Niin, se on vähän samanlainen kohtaus. Niin tavallaan tässä niistä hahmoista jäi tosi semmoinen pahvinen maku. Siis isoimpana se, että kun se kohtaus kaikki hajaantui, mä en tiedä kenenkään näistä nimiä. Se oli mulle niin se iso. Ja, siis ja siinä on se Amber. Mä en silti, ei jäänyt mitään mielikuvaa. Just näin. Niin. Siis ja niin kun esiteltiin, niin jäi mieleen sille, että okei, tämän näköisiä hahmoja tässä on. Kenelläkään ei ole minkäännäköistä persoonaa. Okei, tämä yksi sanoi, että joo, mä oon ollut futistreeneissä. Okei, eli se on tämmöinen niin kuin joki. Mutta siis se, että niin kuin, mitä vittua sitten? Niin. Että tavallaan niin kuin, siis
Tästä puuttu just esimerkiksi Stu ja Jeju-min niinku kaltainen niinku läpäheitto, tai just niinku Kirby nelosessa. Okei, mutta toisaalta siis nämä teinit, ne ei ollut niinku ihan toivottomia, niin kuin sanoit, ja tavallaan niinku ne parantaa juoksuaan kun niinku leffan loppua kohden, mutta silti mä jään kaipaamaan tosi paljon näistä hahmoista silleen, että nämä olisi oikeita hahmoja, eikä vaan, että nämä oli vähän niin kuin tykiruokaa tyyppisesti, että mä olisin toivonut, että näitä niin kuin, näille hahmoille olisi annettu muutakin tehtävää kuin selviytyä tässä leffassa. Kyllä, ja heti nopeana mainintana, mitä en muista, ollaanko me kertaakaan sitä muistettu mainita videolla, mutta tässä oli aivan loistava Nick Cave and the Bad Seeds, Red Right Hand, joka soi Scream 1:ssä, Scream 3:ssa ja Scream 4:ssa, niin aivan loistava sellainen, kun tämä elokuva tietää, mitä sen pitää tehdä, ja se oli just tämmöinen Ghostface moment, kyllä, että biisi menee kiinni ennen kuin tulee se Red Right Hand kohta, ja sitten se pullo tulee takaisin ja se tappaa tämmöisen ihan, tässä on, aina pitää olla se yksi random tappaja, se on tämän yhden hahmon joku exa, joka on joku kunnon semmoinen Hot Rod äijä, tämmöinen niljake, joka tulee Switchbladeilla uhkailemaan, mutta kuolee onneksi tosi nopeasti. Siitä mä olin iloinen. Mä olin sille, että ei, älkää tehkö tästä mitään niin kuin loppukohtaushahmoa. Sitten se kuoli heti. Joo, ja siis mulle tuli tästä mieleen vähän Scream 4:n jätkäkaveri, jätkäkaveri, että tää on vittu ihan sama niin, hahmo. Mä olin, että ei tätä nyt, please, ei. Ja sit se tapettiin heti. Yes. Edelleen, yes. Tää elokuva vaan tekee tosi paljon oikein, vaikka tää ei ole lähelläkään täydellistä elokuvaa, mutta Juman kautta tää osaa kyllä. Niin kuin, ja ei ole edes Kevin Williamson, siis senhän voi mainita, siis, että tämähän on Kevin Williamsonin siis tuottama elokuva tai niin kuin executive producer, eli selvästi niin kuin kyllä on ollut niin kuin käsi siellä tukena, mutta erityisen hyvin mun mielestä osattu niin kuin vähän muuttaa sitä, että nyt Kevin Williamson oli tosi satiirinen tyyli, tässä otetaan vähän tämmöistä, siis Ghostface nostetaan vähän semmoiseksi supersankari, superpahikseksi, tiiätsä. Niin, että varsinkin nyt vähän kelaan eteenpäin, se kohtaus, kun näytetään jumalautaa siellä sairaalassa, pimeä käytävä, se on hieno kuva ensinnäkin, pimeä, semmoinen pimeä sairaala, ja sitten Ghostface, ja sitten se laittaa sen, niin kuin sen äänen muutamien päälle, ihan semmoinen Darth Vader moment, niin, what the hell, ihan sika hyvä, niin kuin just, että jos haluaa niin kuin tämmöistä viihdettä, niin tämä elokuva toimittaa sitä. Hei, nyt kun ollaan tässä sairaalakohtauksessa, niin pitäisikö mainita nyt se, että kun tosiaan tässä nämä hahmot on, osa just että on tämä Billy Loomisin tytär ja sitten yksi on tämän Stuun siskon lapsi. Ja näin, että tavallaan niin kuin kaikilla on joku connection näihin niin kuin aikaisempien leffojen hahmoihin ja, tai osalla. Ja sitten tuodaan tosiaan toi Dewey. Ja tietenkin Gale Weathers ja Sidney sitten palaavat myös tähän leffaan, mutta se kun Dewey tuodaan tähän mukaan, niin se, että Dewey on aina ollut vähän sellainen hönöhahmo. Joo, niin nyt se on traaginen. Vittu, mä rakastin sitä. Siis se nimenomaan traaginen hahmo, se on ihan paskana, niin kun, ei pelkästään näistä asioista, mitä on tapahtunut niin kun, leffoissa tai näistä murhista, vaan hän niin kuin se on eronnut Gale Weathersista, mutta se on nimenomaan katsoo joka aamu ohjelmaa, mitä Gale Weathers juontaa. Se ei ole todellakaan päässyt siitä yli. Se asuu jossain tämmöisessä asuntovaunussa, niin kuin jääkaappi on täynnä pilaantunutta ruokaa ja se juo kahvia likaisista mukeista ja näin, sillä niin kuin elämänhallinta on ihan vitu hukassa. Ja se on tosi sympaattinen ja niin kuin siis kuka olisi uskonut, että David Arquette vetää kyllä S-hihasta 20 vuotta myöhemmin. Ja siitä, about leffan niin, paras hahmo. Siis kyllä mä tykkäsin ja just siis se, sitten vielä just tämä kun Galeista eronnut, että on off, mutta sekin miten se oli tehty oli niin hyvä, että ne on, koska Gale on nyt saanut, hän on saanut taas töitä New Yorkista ja sitten Dewey oli yrittänyt mennä sinne ja se ei vaan onnistunut, niin se kohtaus kun Gale ja Dewey taas näkee ja ne niinku itkee toisilleen siitä, että tämä ei vaan onnistunut. Niin siis sellainen, että vittu jes, just näin. Että ei sitä, niin kuin, vittu sä oot perseet, eikö sä oot perseet. Kyllä, just näin. Haista sä, vittu, haista sä, ei. Vaan just se, niin se oli just siis,
just sitä, mitä lääkäri määräsi, niin kuin, mitä mä haluan nähdä näiltä vanhoilta hahmoilta. Kyllä, kyllä, kyllä. Siis se, että me ollaan nähty tässä kuitenkin periaatteessa 4 leffaa Gale Weathersin ja Deweyin niin kuin tätä ollako vai eikö olla jahkailua. Niin tavallaan se, että okei, sehän on jollain tavalla pakko tuoda myös tähän vitoseen, mutta sitten niin kuin, tämä oli tehty just oikealla tavalla ja mun mielestä oli mahtavaa, siis nimenomaan se kohtaus, missä ne kohtaa ensimmäistä kertaa, niin on niin kuin näkee sen, niiden historia näkyy siinä. Ja sä voit aistia kaiken tavallaan niin kuin 20 vuoden ajalta ja silleen, tai 25 vuoden ajalta ja silleen niin kuin, nää tuntuu tosi oikeilta ja eheiltä hahmoilta, että vittu kun ne teinitkin tuntuisi tältä, mutta toi oli niin kuin mahtavaa. Ja sitten se itse asiassa taitaa olla ainoa kohtaus, missä Gale ja Dewey sitten kohtaa. Kyllä, koska siinä me olimme oikeassa, että me toivoimme ja jonkun täytyy kuolla ja Dewey poistui nyt tästä elokuvasarjasta. Ja voin sanoa, että kyllä se oli herkkä hetki, niin kun sille miettii kauhuelokuvasarja. Mutta se on niin kuin 25 vuotta, siis, ja sitten mulle niin kuin kaksi, tämä on ollut, niin kuin just puhuttiin, että tämä on tärkeä leffasarja. Niin kyllä se, niin kuin, tiedätkö, se on ollut mun lapsuudesta asti, Dewey on ollut, niin kuin, tai tämä kolmikko, niin kyllä siihen kajoaminen, niin kuin, kyllä se osuu tänne, mutta se oli tehty hyvin. Mä tykkäsin siitä, niin kuin samaan aikaan, siis Rujo sanoi, että hyvä tappo, mutta kyllä se oli. Se oli brutaali. Ja se oli, no siis se oli vähän ennalta arvattava. Se pedattiin mun mielestä vähän tökerrösti. Siis se, niin. että kun on saatu just ammuttua Ghostfacea siellä sairaalassa ja se lentää siihen lasikaappiin. Joo. Ja nämä lähtee karkuun. Ja niin. Sitten on niinku, kun muut on poistumassa, niin Dewey oli, että ai niin joo, vittu, sitä piti ampua päähän, niin mä meen vielä. Ja sitten sen ties, ja nimenomaan, se kävelee, kuvataan jalkoja, kun se astuu lasien päälle ja näin, ja lataa sen aseen ja näin, niin, sinne annetaan tosi iso momentti, niin sen tietää, että mitä tässä tapahtuu. Tavallaan mä siinä vaiheessa itse asiassa olin sille, että ei vittu, nyt olisi mielenkiintoista, kun se saisi tapettua tämän murhaajan ja saata selville, kuka se on. Ja tämä leffa itse asiassa ottaisi tässä whodunitissa niin kuin uuden twistin siinä mielessä, että keskellä leffaa toinen murhaaja paljastuu ja sen jälkeen niin kuin tavallaan se verkko sen toisen ympärillä alkaa kiristyä, mutta sitten lopussa vettäisi taas joku twisti. Mä olin sille, että vau, tekeekö nämä näin, mutta ei, Ghostface tappaa Deweyn sinne käytävälle, mikä oli aika siisti, se kaksi puukkoa, toinen rinta tai mahaa ja toinen selkä ja se nostaa ja niitä toinen, ylöspäin. Ja toinen sinne, mihin sitä oli lyöty 9 kertaa elokuvan aikana aiemmin. Kyllä. Ja ehkä se, mikä mua harmittaa eniten, on se, että tämä odotin, kun mä näin sen, mä olin silleen, että se on ihan selvä, että se kuolee. Mutta ainut, mitä mä ehkä vähän olisin muuttanut sitä, vaikka ne ei varmasti halunnut paljastaa sitä, mutta mä olisin halunnut, että se toinen murhaaja olisi tappanut Deweyn. Se olisi mennyt paremmin läpi. Eikä se, että taas se murhaaja vaan nousee ja on superihminen. Ja nimenomaan, että se toinen olisi tullut selkään ja sitten molemmat olisi niin kuin, tiedätkö, vetänyt sen niin kuin, tiedätkö, sama. Ja sitten olisi ollut kaksi niitä siinä käytävällä. Vittu. Mutta mä tiedän, miksi tätä ei tehty, koska ei haluttu näyttää, että niitä on kaksi. Plus se, että kaksi Ghostfacea ruudulla, se on ehkä vähän semmoinen niin kuin juttu, ei niitä näytetä samaan aikaan. Mutta siis toisaalta tämä olisi voinut olla ihan jees, mutta tietenkin tässä oli myös se, että toinen murha, joka lopussa paljastuu, on tässä. Ja itse asiassa, sitä mä en silloin tiedä, nyt mä tiedän, miksi se ei ollut näin, mutta tosiaan toinen murhaaja oli juuri poistunut siitä kohtauksesta. Kyllä, mutta siis täytyy muuten sanoa se, että mä jo aikaisemmin epäilin tätä kyseistä tyyppiä. Joo. Ja mä epäilin sitä sen takia, koska kun se katsoi siellä sairaalassa sitä Stab-elokuvaa. Ja sitten tyyliin niinku heti seuraavana päivänä niin se on silleen niinku tietää kaiken näistä elokuvista. Niinku siis tiedätkö, kun se sanoi, että joo, ainahan näissä on ja tähän tyyliin. Niin heti niinku mulle särähti korvaan silleen, että tämä jäbä tietää, onko se kerennyt katsoa kaikki Stabit tässä vaiheessa ja niinku omaksua tavallaan, siinä tiedätkö sen. Niinku, tai edes riittävän monta ja omaksua sen niinku, kaavan. Että se oli tavallaan niinku, tämä jäbä ties vähän liikaa niistä leffoista. Ja toinen juttu oli se klassinen. Se tulee, niin kun, tai murhaaja hyökkää, puukottaa sitä käteen ja tämä tyyppi pääsee karkuun. Niin kun, että tiedätkö, tämä oli nyt niin kun se sama, mikä esimerkiksi oli ykkösessä, kakkosessa vähän niin kun tällä leikiteltiin, että se puukotettiin ja sen takia epäiltiin, niin nyt tässä tehtiin tämä. Niin
tämä itse asiassa varmisti mulle sen, että tämä on tämä toinen. Mä vaan mietin koko leffan ajan, että miksi, mikä se motiivi on. Ja sitten tämä toinen murhaaja, niin mä itse asiassa siinä vaiheessa, kun Sam tulee moikkaamaan Taraa sinne, sairaalaan, niin mä jo siinä kohtauksessa, kun se Amber esitellään erikseen, niin mä olin jo siinä vaiheessa, toi on toinen. Tolla on motiivi, toi on varmasti se. Ja tavallaan mä olin ehkä jopa vähän pettynyt, kun lopussa paljastui, että ne oli nämä kaksi. Joo, ja tästä voi, eli siis tosiaan se on se It's the boyfriend, kuten Dewey sanoi, ja toinen on tämä Amber. Ja mä epäilin Amberia vain siksi, koska sitä näyttelee Mikey Madison, joka on niin... Se ei ole mulle tuttu. Se on vähän semmoinen kyynaama, ja sit se, silloin, ja nyt kun sä olet nähnyt elokuvan Once Upon a Time in Hollywood, ja molemmissa elokuvissa hän syttyy tuleen, juoksee palaneena puukko kädessä. Okay. Hän on siis tässä lopussa se, joka tippuu sinne altaaseen. Okei. En mä muistanut tämmöstä. Mä muistan, ja sen takia mä olin silleen, ja siis ne ihan selvästi vittuili sillä asti. Se oli ihan päivänselvää, että ne on tehty sen takia, koska se ei ole sattumaa, että sama näyttelijä tekee käytännössä ihan samanlaisen niin kuin loppukohtauksen kaksi kertaa. Mutta siis... Hyvä näyttelijä, siis hyvä semmoinen, siis just hyvä kyynaama on ehkä hyvä. just hyvä semmoinen ärsyttävä vittumainen ämmä. Jos näin saa sanoa, tämä on rooli, että hänessä, että en tiedä häntä henkilökohtaisesti, mutta tosi hyvin vetää just sen. Ja siis joo, pakko sanoa se, että elokuvan huonoin puoli on noin murhaajat. Se on valitettavaa. Mutta mä jotenkin vähän epäilin, että se tulee olemaankin niin, koska se suhde on niin, nyt on niin vaikea keksiä uskottava murhaaja. Mutta no mennään siihen loppukohtauksen tarkemmin vähän myöhemmin. Kelataan vähän taaksepäin vielä. Joo, mutta siis mitä vittua mä olin sanomassa tuosta sairaalakohtauksesta. Ja, niin, siis mä olin sanomassa sitä, että tässä leffassa niin kun yritetään kuitenkin sitten vähän niin kuin heristellä, tiedätkö, herätellä muidenkin hahmojen niin kuin epäilyksiä muita hahmoja kohtaan. Joo. Esimerkiksi tämä Chadin se punatukkainen tyttöystävä, sitä herätellään siinä ihan lopussa, mutta sekin oli vähän semmoinen, että tämä on vähän liian ilmiselvä semmoinen, niin nyt rakennetaan sitä, että tämä on murhe. Toisaalta tämä leffa on yllättänyt pari kertaa silleen, että okei, se voi olla, mutta niin. Joo, siis anyway. Niin. Sitten alkaakin taas, loppukohtaus on jälleen tosi pitkä, että tämän sairaalakohtauksen peräänhän se melkein heti tulee, ne lähtee. Mm. Ja Sydney tulee elokuvaan varsinaisesti vasta tässä vaiheessa, niin kuin about tunti elokuvassa. Itse asiassa muuten me taidettiin puhua Scream 4:n kanssa siitä, että se tuntuu jotenkin omituiselta, että kun Sydney tuodaan sitten silleen niin kuin kesken leffan. Niin tässä mun mielestä näiden vanhojen hahmojen tuominen, myös Sydneyn tuominen tosi myöhäisessä vaiheessa, tuntui jotenkin luonnolliselta ja siis silleen, ei meidän tarvitse nähdä sitä enää. Ja tässä fokus pysyy kuitenkin niin kuin siinä Samissa ja Tarassa, eikä silleen, että kun Sydney tuodaan mestoille, niin sitten se on Sydneyn show. Niin tämä oli tavallaan niin kuin silleen hyvin tehty. Siinä vaiheessa, kun ne oli silleen, että okei, nyt me lähdetään vittuun täältä Woodsborosta, niin mä olin silleen, jes, nyt ne lähtee pois, mikä on tosi hyvä, että tässä niin kuin tavallaan ne tekee niitä fiksuja päätöksiä, mitä aina kauhuleffoissa katsoja on silleen, miksi te jäätte tänne? Niin nyt ne teki sen, ne lähti. Ja koska mä tiesin, että se poikaystävä on se toinen murhaaja, niin mä olin silleen, että ja tässä on se syy, minkä takia se murhaaja löytää ne myöhemmin. Niin. Totta kai. Mua harmittaa, että ne sitten palasi sinne Stumacherin sinne kämpille. Ja siis mun mielestä ne bileet oli vähän semmonen, tiedätkö, et siinä vaiheessa itse asiassa, kun se auto kääntyy takaisin ja lähtee hakemaan sitä inhalaattoria, siinä on tämän elokuvan niin kun, tiedätkö, se murroskohta, kun se lähtee alaspäin. Tähän asti tämä leffa on ollut tosi hyvä, ja sitten kun mennään niihin bileisiin, se niin kun taso lähtee selkeästi laskemaan sen jälkeen, ja tämä muuttuu tosi perinteiseksi, kaavamaiseksi ja aika yllätyksettömäksi elokuvaksi. Kyllä. Ja lukuun ottaen myös se, että oi vittu se niiden murhaajien dialogi siinä lopussa on niin uskomaton. Siis nimenomaan tämä elokuva menee näin ja sitten niin kuin loppukohtaan se on huonoin tässä elokuvassa osa valitettavasti. Siinä ei ole enää yhtään siistiä Ghostface-kohtausta. Ja sitten justiinsa tämä, että joo, tavattiin Redditissä ja nyt me tapetaan jengiä, pitää fanit ei voi olla toksisia, siis niinku ihan semmoista niinku, siis
aikaan sopivaa. Mä en vaan haluaisi, että se on. Mä mietin tuossa elokuvan aikana, että miten mä, et voinko mä tulla tähän nyt sanomaan, että vittu mitä paskaa, kun se selvä elokuva niin kun näyttää peiliä taas niin kun faneille. Mutta sitten mä mietin, että pointti on nimenomaan siinä, että mä en haluaisi, että se on totta, mutta se valitettavasti on. Niin kuin Ysärillä oli omat juttunsa, 2000-luvulla omat juttunsa, tää on nyt tää juttu, että millaista on fanikulttuuri nykyaikana ja fandomit ja tämmöset. Ei sen enempää muista edes, mitä kaikkea ne horisi. Ja, mutta se oli siistiä, kun palattiin Stuun taloon, ja aluksihan se ei ole ilmiselvää onneksi, mutta sitten samaan aikaan sä pystyt huomasin, no siinä on se kohtaus, kun missä Randy istuu ja kuvataan sinne yhteen huoneeseen, mistä murhaaja ilmestyy. Siihen kuvataan aikaisemminkin, ja sitten mä olin sillä, että onpas tutun näköinen jotenkin tämä kulma ja kaikki, että voiko tämä olla sama? Koska siinähän on tämä kellarin meneminen, tai siis siinä ei mennä autotalliin, vaan siinä mennään kellariin hakemaan olutta, missä ei tapahtunut mitään toisin kuin ykkösessä. Että se vähän pitää sitä. Ja sitten Sidney ja Gailhän on niin kuin, ne menee Stumakerin taloon. Ja sitten on, wow, niin kuin, okei. Mutta sitä ei ehkä sit käytetä niin hyvin lopulta hyväksi sitä taloa. Siinä just, että ykkösessähän oli se ympäröivä ulko, siis, että se on niin kuin tosi iso laaja se piha ja kaikki. Siellä ei ole niin kuin mitään muuta. Siis hei, tiedätkö muuten mitä? Siis tässä tämä Stumakerin talo näytti paljon pienemmältä sekä niin sisältä että ulkoa kuin siinä ykkösessä. Mutta toki tämä todennäköisesti ei ole sama talo, vaan tämä on ehkä joku samankaltainen. Tai en mä tiedä, onko tämä rakennettu niin kuin siis tätä leffaa varten. Siis mutta varmasti se, siis niin kuin se the exterior on sama, varmasti. Mutta tämä silti näytti varmaan johtuen linssivalinnoista. Varmasti. Mutta siis set, siinä just, että se setti ei niinku hyödyntänyt läheskään niin paljon sitä taloa. Kyllä. Justiinsa, että ei oltu siellä yläkerrassa. Siellä yläkerrassa ei niinku oikeastaan ollut yhtään semmoista koherenttia niinku kohta, missä mennään, olisi käytäviä sun muita. Niin siinä huomasi, että ne ei ole varmaan vaan tehnyt niitä yksinkertaisesti. Mutta taas ykkösessähän niinku juostaan siellä yläkerrassa paljon. Siellä on se makuuhuone ja kaikki, missä tapahtuu. Joo, siis niinku mun mielestä, mä en tiedä johtuuko se kuvauksesta vai mistä, mutta tämä ei ollut kyllä niinku yksi yhteen tavallaan niinku sen ykkösen talon kanssa, mutta eikä ainakaan nyt hyvin käytetty. Se on niin se olennaisempi. Sitä ei käytetty niin kuin, se oli lähinnä vaan, että huutaa Stumakerin talo ja sitten se Amber on ihan, koska se on hullu. Niin kuin tässä elokuvassa, niin, koska se on hullu, joka haluaa tappaa ihmisiä, niin se on se, mä oon murhaajan talossa. Niin kuin, mikä on vähän too much. Niin kuin se, että tässä oli, tai elokuvan itse asiassa isoin heikkous nimenomaan on se, että murhaajissa, mikä siinä motiivissa kusee, on se, että taas tämmöisiä hulluja niin kuin murhaajia. Tai niin kuin, että nelosessakin se motiivi oli sentään se perhe. Siinä oli se perhe tausta. Billillähän on kaikista niin kuin psykoottisin, mutta uskottavin motiivi kaikista. Ja sitten kakkosessa se sen äiti. Mutta sitten se vaan niin kuin, tässä on vaan niin kuin kaksi hullua. Siis niin kuin ihan niin kuin random. Se tietenkin tekee sitä kätevää, kun niitä on vaikeampi arvata niin kuin ennalta, koska no tokihan aina voi keksiä myös jonkun, että no tää olikin tämän mutsi tai joku tämmösiä. Mutta niin. Mut siis joo. Nämä murhaajat on kyllä heikkous. Ja itse asiassa, kun sä mainitsit tuossa aikaisemmin sitä, että se niiden, kun ne selittää auki sen niiden motiivi ja näin. Mutta mä en tiedä. Mä näen, että tää ehkä myös oli satiiria, koska kun tää toinen tyyppi sanoo, tää jäbä sanoo sille, että sanoinko mä nyt varmasti kaiken tai niin kuin niin, näin. Ja sitten kun se toinen sanoo, että joo, taisi tulla kaikki. Joo. Niin tavallaan niin kuin, tiedätkö, se, mä näen, että ton replan ansiosta niin kuin tässä, tiedätkö, lämästää vähän silleen avain katsojen koura, että miten tämä pitää nähdä, että nimenomaan koska näissä leffoissa aina pitää olla joku motiivi, niin joka selitetään auki ja se lässäyttää elokuvan, kuten tässä, niin tavallaan se oli ehkä se juttu. Joku voi sanoa, että olipa nokkelaa satiiria, mä oon sitä mieltä, että lässäytettiin elokuva. Et mun mielestä se, että sä jotain hauskaa nokkelaa satiiria voit heittää johonkin, niin se, että jos sä ettei sitä elokuvan ehdoilla, vaan se vie elokuvalta jotain pois siinä vaiheessa, niin se on väärä ratkaisu, ja mun mielestä tässä se oli. Ja okei, tässä selitetään myös elokuvan säännöt. Nyt puhutaan requelista, mikä mun mielestä on ehkä, tai mä itse käyttäisin sanaa soft reboot, eli nimenomaan se, että tää on tavallaan sarjan uusi starttaus, mutta sillä tavalla, että aikaisempien elokuvien
tapahtumia ei unohdeta, vaan ne sidotaan tähän uudelle aikalinjalle, mutta aikajanalle, mutta tällä uudella aikajanalla kuitenkin seurataan sitten niin kuin muita hahmoja tai niin kuin ne on keskiössä. Ja tämä nimenomaan se kohtaus, missä selitetään se koko homma, niin sehän kommentoi tätä elokuvaa ja kertoo, että mistä tässä leffassa on kyse. Ja tavallaan mun mielestä se oli ihan hauska juttu ja se toimi. Se oli sellainen rändikohtaus, mutta parempi rändikohtaus kuin esimerkiksi Scream 3. Se vitun VHS-kasetti. Mutta joo, siis... Sen lopun parhaiten niin kuin tämmönen anekdootti kuvaa sitä, että kun se alkoi, niin mä olin vaan tälleen sille, että ei, niin mä näin, kun se valu se elokuvan, niin se hienne, se mitä se oli sitä ennen rakentanut, se vähän valu. Ja me sanottiin, että tää on hyvä Scream-elokuva, ja se on totta. Se, että koska ensimmäiset kaksi niin kuin osiota, kaksi näytöstä tässä elokuvassa on hyviä. Mun mielestä. Ne on tosi hyviä. On tosi hyviä, siis sarjan parhaita. Parasta Screamia ykkösen jälkeen. On, ehdottomasti. Tosi... Siis justiinsa se, että kun puhutaan NS-meta-elokuvasta, niin voiko siinä olla kohtauksia, missä on pimeä sairaala, missä ei ole ketään? Kyllä se vaan toimii. Siis mä haluan, koska ne on tosi... Siinähän sanotaan, että saat oman kerroksen, sen takia siellä ei ole ketään. Mutta siis just se, että tosi hyvin ja siis tosi voimakasta musiikin käyttöä, mikä oli, ja siis silläkin pelleillään, siis sillä musiikilla sopivasti. Etenkin siinä itse asiassa se kohtaus, missä tää... Wes kokkailee tai itse asiassa oottelee, että sen mutsi jo käy hakemassa sitä ruokaa ja se niinku valmistelee sitä ja menee suihkuun ja näin. Niin siinä koko ajan pedataan niinku tavallaan, leikitellään sekä kuvakerronnallisesti että sitten musiikin kanssa. Niin se, että katsoja koko ajan odottaa, että milloin tapahtuu. Ja itse asiassa vitsi on nimenomaan siinä, että missään vaiheessa ei tapahdu. Ja tää oli niinku niin klassinen juttu, just esimerkiksi se, että aina... mihin se Wes kattoo, niin minne kamera on asemoitu, niin sen Wesin niin kuin takana on aina joku ovi tai näin. Tai se itse asiassa, tai se voi olla sivulla, mutta se jää sen takaraivon taakse. Eli se ei ole niin kuin katseen suunnassa. Tai sitten jos hän on niin kuin kasvot kameran päin, niin se tietenkin on takana se ovi. Niin just tämmösiä perinteisiä kauhuelokuvakikkoja. Ja sit oli muuten hauska tää, että ootko nähnyt Psykoa. Ja sit leikataan siihen kuvaan, missä niin samalla tavalla kuin Psykossa niin tulee vettä kohti kameraa. Se oli tälle elokuvan paras vitsi kyllä ihan ylivoimaisesti. Että oletko, have you seen Psycho? Ai vitsi. Joo, siis mun mielestä tää toimi tosi hyvin. Se oli tosi hauska, koska siis kuka nyt odottaa Psyko-viittausta Screamissä? Mm. Se oli kyllä huikea. Ja siis tähän, joka kuolee, tai sen äiti, sehän on tässä Scream 4:ssä esitelty tässä nykyään sheriffi Judy Hicks, joka oli tämä Dewin partneri tuossa 4:ssä. Deputy oli silloin. Silloin oli joo, että nythän on tullut niinku Dewin tilalle tässä. Siis tiedätkö, mua harmitti tosi paljon, kun se kuoli. Mä olin silleen, ei, älkää tappako sitä, niin, älkää no, tappako niin, sitä. Mutta sitten samaan aikaan oli silleen, että ei tämä elokuva kyllä pelkää. Että kyllä se, niin. Niin, vittu, se tappui molemmin, se tappui Dewin ja sen, että se kyllä. On aika kova juttu. Ja mä yritin just miettiä, että mitä me ennakoitiin tästä. Ainoa, mistähän kun ennakoitiin, niin mitä pystyi miettimään on se, että kuoleeko joku näistä vai onko joku murhaaja. No siis sehän on luojan kiitos. Kukaan ei, Sidney tai Gail ei ollut murhaaja. Kiitos. Eikä Dewey. Ja siis hei, oot sä tyytyväinen, mitä tää leffa niinku siis... Kun puhutaan nyt siitä, että mitä me odotettiin tältä elokuvalta ja just nimenomaan se, että me odotettiin, että kukaan näistä ei ole murhaaja, koska se juna meni jo, mutta niin. Jonkun pitää kuolla. Oot sä tyytyväinen? Kyllä, saitko mitä halusit? Mulla ei ollut oikeaa vastausta, että kenen pitää kuolla, mutta se mitä tämä leffa petasi, niin Dewey oli oikea valinta. Kyllä se tehtiin hyvin mun mielestä, ennalta arvattavasti, mutta ei se haittaa. Nämä on elokuvia, niin ei aina tarvitse olla Kevin Williamson, joka on askeleita edellä. Mutta erityisesti, ja sitten ylipäätään elokuvasta, kun me aloitettiin tämä projekti, mä olin se, että Scream 5, niin kuin, give me a break, ei mua niin kuin oikeasti edes kiinnosta. Mä haluan puhua niin kuin Scream 1:stä ja sitten mä niin kuin voin puhua näistä muistakin. Toki ne on ollut kiinnostavia, ne muut, kun ne on niihin on palannut. Mä oon yllättynyt, miten paljon tämä sarja on niin kuin muistuttanut mua siitä, että tämä on oikeasti ihan hyvä kauhuleffasarja, niin kuin, joka säilyttää tasonsa 25 vuotta näin hyvin ja niin kuin samoilla hahmoilla sun muilla. Ilman, että on niin kuin joku koko ajan vaihtuva casting ja murhaaja sama. Ja kyllä mä niin kuin... No tietenkin se, että kun... Se on, tässä kävi just tää klassikko, että kun sä odotat vähän, niin sä saat paljon. Ja niin mä sain. Mutta mä oon tosi iloinen, että
vähän semmoinen niin kuin ympyrä sulkeutui nyt. Et Grimm nelonen ei antanut silloin sitä, mutta tämä elokuva antoi nyt sen. Et nyt se ympyrä mun mielestä on sulkeutunut. Joo. Siitä parikymmenen vuotta sitten, kun nähnyt ensimmäisen kerran Scream 1, niin siitä on nyt semmoinen, arvosanaksi antaisin sarjan parhaan ykkösen jälkeen 3.5 vahvasti, kolme puoli, koska mä annan nyt nelosen ykköselle, niin 3.5 ehdottomasti, jos mä en muista mitä mä annan neloselle. No jos mä annan neloselle 3.5, niin 3.75. Joka tapauksessa tämä on... Eli 4- jopa ehkä. 4-. No joo, 4- miinus on itse asiassa hyvä. Joo, 4- on hyvä. Tämä on ylivoimaisesti mun mielestä paras Scream ykkösen jälkeen. Ja, mutta nyt on pakko sanoa, että en halua kyllä nähdä enää yhtään Scream-elokuvaa. Jos mä saisin päättää, niin näitä ei tehtäisi enää yhtään. Et nyt on niin kuin mä sanoin, ympyrä on sulkeutunut ja... Kiitos Wes Cravenille, kuten elokuvakin kiittää, että hän loi tämän sarjan. For Wes. Tiedätkö muuten mitä? Tämä on ilmeisesti ollut aikamoinen hitti Jenkeissä. Joo. Ja kuulemma Scream 6 ollaan jo tekemässä. Joo. Ja kun ensimmäisen 4 Screamin aikana, tai ehkä 5 Screamin aikana, missattiin se mahdollisuus, että päähenkilö, selviytyjä on se murhaaja. Niin tässähän nyt kun on selkeästi pedattu, siis väännettiin vittu niin rautalangasta sitä, että tää Sam on psykoottinen, koska siis se näkee Billy Loomista, mikä oli muuten vittu... Mun mielestä se oli hyvin tehty. Joo, vaikka se on nuorennettu, mikä on aina vähän häijyn näköistä leffoissa helposti, koska tässä leffassa ei ole budjettia tehdä sitä ehkä maailman parhaalla tavalla, mutta siis kyllä mä dikkasin. Ongelmahan se, että ekaks mä en tajunnut, että onks toi nyt Billy vai ei. Ja sit se on niinku aina peilin kautta juttelee tälle Samille, niinku on sen selän takana ja näin. Tää siis ja psykoosilääkkeitä ilmeisesti tämän elokuvan Loren mukaan. Ja tota niin, koska hän on sitten Billin tytär, niin sillä, ja koko tämän leffan ajan niin se Billy on vähän silleen, niin kuin, että anna mennä, sä tiedät kuka sä oot ja tiedätkö, niin kuin, että ja näin. Ja mun mielestä, siis mä tykkäsin siitä, että kun tämä Sam tappaa sen murhaajan, niin se nimenomaan ei ole semmoinen, että se niin kuin, tiedätkö, Pam ampuu sen tai näin, vaan siis se vittu hakkaa sillä veitsellä niin kuin ihan vitun monta kertaa sitä murhaajaa. Ja sitten vielä kun se on silleen, että niin, sitä aina tulee takaisin, niin se ampuu ei kerran päähän siististi, vaan silleen 3 kertaa pam pam pam. Niin kun, siis... ja se on mun mielestä kans hauska, kun se Billy ilmestyy siihen niin kuin ikkunalasiin, eikö siis ovilasiin, ja sit se on silleen, tuolla on puukko, tapas se. Siis silleen, että tosi korni, niin kuin mennään Screamin tasolla aika pitkälle, mutta kyllä se vaan toimii. Joo, kyllä se mun mielestä toimii. Oli mukava nähdä kyllä Skeet Ulrichia taas pitkästä aikaa. Ja siis se, että kun Sam on tappanut, se on se puukottanut tämän tyypin, niin miten se pyyhkäsee samalla tavalla sen puukon terään puhtaaksi, kun Ghostface tekee. Nyt pedataan sitä, että Samista tulee murhaaja, vai tuleeko sittenkään? Ehkä siis tässäkin on twisti kutoseen. Mutta siis tässä on niin kuin vähän samanlaista. Mulle tuli mieleen Halloween. Onko se nyt nelonen vai vitonen? Nelosen lopussa on siis tämä Jamie-hahmo, jota näyttelee Daniel Harris muistaakseni. Josta niin kuin tavallaan itsestä tulee sitten niin kuin se hullu. Ja vähän itse asiassa sama kuin... myös tuossa perjantai 13. päivä osa 4 lopussa, missä taas tämä Tommy Jarvis, jota näyttelee toi Gori Feldman, niin sehän vittu leikkelee tukkansa ja vittu sekoo. Nyt Friday tangentti. Nelosessa on se, kun se vaan tuijottaa kameraa silleen. Ja sitten vitosen lopussahan on se, kun se äijä laittaa sen maskin päälle ja on puukottamassa jonkun. Joo, mutta siis se, että... Sitäkin pedattis. Joo, tää on... Mutta anyway, siis niin kuin, että saas nyt nähdä, että miten käy. Tämä on vähän hienovaraisempi onneksi. Niin kuin, ehkä tästä tehdään just semmonen niin kuin... Niin kuin kahdesta maailmasta revitään, että kumpaan hän päätyy, niin kuin justiinsa, että saas nähdä, että tuleeko hänestä, että antautuuko hän täysin tähän kohtalonsa vai, ja sitten sitä tullaan todennäköisesti hyväksi käyttämään jatko-osissa, jotka varmasti tulee. Mutta jos nyt, ja niin kuin sanoin, vaikka mä en halua nähdä enää Scream-elokuvia, kyllä mä voin katsoa Scream-elokuvia. mutta mulle riittäisi, että tää olisi niin kuin se. Joo. Nyt mä voin mennä katsoa sen elokuvan silleen, että hei, tää ei ole enää sitä samaa sarjaa, tää on nyt se uusi Scream sitten seuraava. Mutta sitten siihen justiinsa, että se on hyvä, että tämä on hitti, koska mun mielestä tämä ansaitsee sen, että kun me mietittiin, kun tämä oli tulossa, että onko Scream edelleen, niin onko täällä riittävästi klouttia niin kantaa nykypäivänä, ja se on hyvä,
Ja kyllähän tällä elokuvalla oli hyvä markkinointi, se oli se, että Killer is on this poster ja muuta tämmöistä hauskaa. Mm. Niin. Mutta olen iloinen, että en katsonut traileria useampaa kertaa kuin kerran ja unohin siitä kaiken, koska kun mä näin tästä elokuvasta joitakin kohtauksia, niin mä olin sillä tavalla, niin tää oli trailerissa. Onneksi mä en niin kuin tiennyt tätä liian hyvin, tätä, miten tässä kävi. Joo, mä sanoisin, että tää on paras Scream ykkösen jälkeen. Mm. Loppu on vähän epätyydyttävä, mutta siis silleen prosentuaalisesti. Niin. Sanotaan näin, että prosentuaalisesti tää on paras selkeästi. Kakkosen loppu on parempi kuin tämän loppu, joo. Mutta sitten taas kakkosen puoliväli. Ja niin, niin siis, joo, ja alku herrimalla. Siis joo, siis tämä tekee niinku sen kaksi ensimmäistä, tai siis kaksi kolmasosaa vitun hyvin, niin. Ja sitten se loppu lässähtää. Tän olisi pitänyt niinku nousta tämän lopun. Mutta joo, mä sanoisin, että 3,5 tähteä. Ykkösellä mä annoin 5 tähteä, muistaakseni. Niin. Mun mielestä se on täydellinen kauhuelokuva. Niin, mä sanoin, että ei tää ei ihan ole niinku 4 tai en mä 4 miinusta edes uskaltaisi, mutta tosi vahva 3,5. Kyllä. Ja siis moderneista kauhuelokuvista, niin, ja etenkin omassa genressä, eli tämmöisessä niinku slasher-genressä, niin tää on selkeästi vittu parasta sitten tyyliin Scream 4. No okei, mitä tässä on edes muuta tullut? Tässä, siis kun kaikki on just jotain vittu Halloweenia ja tämmöisiä, mitkä on tosi semmosia keskinkertaisia ja kädenlämpöisiä. Eihän tämmöisiä slasher-elokuvia, että joko ne on semmosia niinku ylivietyjä gore-festejä, mitkä ei ole niinku pelottavia. Tai sitten ne on näitä, se on tää uusi Halloween, mitä ei taida niinku oikein muuta ollakaan. Mm. Mut se justiinsa, että kun aloitettiin Scream 1:stä, niin ainut mitä tämä ei pysty ylittämään, nimenomaan niin kuin ykkönen on alusta loppuun siis hyvä, mutta tässä on nimenomaan Scream 1:stä niin kuin ne kaksi hyvää näytöstä ja se eka, tai no eka siis alkukohta, ainut mikä puuttuu on se täydellinen alkukohtaus, niin kuin, että sitä ei ole Screamissa vielä ylitetty, mutta muuten tämä nousee tosi lähelle 1:stä muuten, että se, mä en tiedä mitä ne teki silloin. 96, 95, kun ne teki se. Sitä vaan ei niinku pysty ylittämään. Mä en tiedä, mikä helvetti siinä on. Niinpä. Se on vaan tähdet niin oli vaan paikallaan tähdet tai kohdallaan. Tähdet oli kohdallaan. Se on, siinä oli tosi hyvä meno, mutta tämä pääsee tosi lähelle niin kuin kokonaisuutena. Tai niin kuin varsinkin ollaan puhuttu just tämä sairaalakohtaus ynnä muut. Kyllä. Ja hyvä kulku. Tämä oli tosi pitkä. Se mua yllätti, että niin, tämä oli tosi pitkä, mutta ei huonolla tavalla. Että kyllä tässä oli niin kuin jotenkin, siis okei, loppu oli vähän pitkä, mutta siis hyvin oikeutettu kuitenkin. Että yleensä nämä slasherit on vähän lyhyempiä. Jep. Mutta hei, kiitos Juuso tästä matkasta. Ja kiitos myös teille kaikille katsojille. Käykää tsekkaamassa ne aikaisemmat Scream-videot, jos ette ole vielä niitä katsoneet. Ja pistäkää kanavatilauksia, jos ei vielä ole tai liittykää jäseneksi. Palataan jonkun toisen aiheen parissa tässä lähiaikoina, muutaman päivän kuluttua sitten. Voitte olla varmoja, että silloin ei puhuta kauhuelokuvista. Morjes!